No niin. Tervetuloa tosiaan tähän illan viimeiseen yhteisluentoon. Ja minun tarkoituksena on sitten käydä yhteen vetää näitä aiheita, niin kuin tässä jo sanottiin. My purpose is to bring together the threads of today, as was said. Elikkä saadaan aikaan jonkinlainen yhteinen kehikko sille, mistä tänä päivänä on puhuttu. I'm presenting to you some sort of a general framework about what we've been talking today. Ja se on, että maailmankaikkeuden olemuksen tärkein asia on Jumalan ihmisen välinen suhde. The most important thing in the existence of the universe is the relationship between God and humans. Tämä on aika rohkea väite. This is a courageous claim. Mutta uskon, että tässä esityksessäkin niin tulen todistamaan sitä jollakin tavalla. But I believe that even in this presentation I'm going to prove that in some ways. Ja tätä tarkoittaa otsikko luominen, lankeaminen, lunastus. And this is what the title creation, fall and redemption means. Elikkä luominen tarkoittaa sitä, että Jumala, kolmiyhteinen Jumala, on itsessään täydellinen olemassa olemisessa ja keskinäisessä rakkaudessa. This means that the God, the Trinitarian God, is complete in himself, in his existence, and in mutual love. Hän ei tarvinnut mitään itsensä ulkopuolelle. He did not need anyone outside of himself. Mutta koska hän on rakkaus, but because he is love, hän halusi levittää tätä rakkautta itsensä ulkopuolelle. He wanted to extend that love outside of himself. Isä loi pojassaan ja poikansa varten Pyhän Hengen kautta enkelit ja henkivallan. The Father created in his Son and in his and for his Son through the Holy Spirit the angels and the spirit worlds. Ja sitten fyysisen maailmankaikkeuden viimeiseksi luomisensa kruunun ihmisen omaksi kuvaksi. And then the physical universe and then last the human being, so the crown of his creation. Eli kaikki oli sillä tavalla hienosti, mitä Jumala oli luonut. Everything was good, everything was fine that God has created. Ja ihminen, siis mies ja nainen yhdessä, oli täydessä rakkaussuhteessa Jumalaan. And the human being, man and woman together, were in full love relationship with God. Ja sitten myöskin toinen toisensa ja myöskin koko luomakuntaa. And in relationship like that towards each other and the created universe, created globe. Jumala sanoi, kaikki on hyvä. And the God said, everything is good. Jotta voisimme ymmärtää, niin tässä on vaikeutena se, että meidän ymmärryksemme on rajoittunut. The problem, so that we could understand, there's a problem that our understanding is limited, restricted. Jotkut maallistuneet ihmiset kieltäytyvät puhumasta Jumalasta ja luomisesta, koska maailmankaikkeudessa on epätäydellisyyttä. Some secular people refuse to talk about God and creation because they say there's imperfectness in the world. Ja toisaalta jotkut fundamentaalikristityt sanovat, että alun perin kaikki oli siis täydellistä, joka tarkoittaa sitten, että kaikki oli muuttumatonta. And then on the other hand, some fundamentalist Christians say that in the beginning everything was perfect, meaning that nothing could change any longer. Ja tätä ei minun mielestäni täydellisyys tarkoita. According to me, being perfect doesn't mean this. No, vaan se tarkoittaa sitä, että se on tarkoituksenmukainen. It means that everything was created for a purpose. It serves the purpose God intended. Eli siis Jumala tahtoo asioiden sujuvan juuri sillä tavalla. So God wants the things to go the way he created, or moving around. Yeah. God didn't create things stable. Yeah. Tämä luomakunta on siis dynaaminen, eteenpäin pyrkivä. The creation is a dynamic, something that goes forward in time. Ja tähän
täydellisyyteen kuuluu ennen kaikkea tämä suhde. Part of this perfect creation is the relationship. Kaikki on suhteessa kaikkeen. Everything is related to everything else. Siis viime kädessä kaikki alkaa Jumalasta ja palaa Jumalaan. Ultimately everything has its origin in God and returns to God. Ja tätä juuri tarkoittaa Jeesuksen sana, minä olen A ja O, ensimmäinen ja viimeinen. And this is what Jesus means when he says, I'm Alpha and Omega, first and the last. Ja Jumalan tarkoituksessa kaikki nämä suhteet toimivat rakkauden periaatteen mukaan. Jumalan tarkoituksessa kaikki suhteet toimivat rakkauden periaatteen mukaan. In God's purpose, all these relationship function on the basis of love, principle of love. Ihmisen välillä sitten tarkoittaa siitä, että vain keskinäisen kunnioituksen ja alamaisuuden vallitessa voi tämä rakkaus toimia. When we are talking about human beings, it's only with mutual respect and love that this thing can function. Luominen siis huipentui ihmiseen, jolla on jotakin suoraan Jumalasta. The creation found its ultimate point with human beings, which had human beings who have something of God in them. Ja kumpikin, sekä mies että nainen, heijastavat Jumalaa tasavertaisesti. Both man and woman are equally manifesting God in themselves. Sitten mennään tämän lankeamiseen, niin sen luopumiseen. So let's go to the fall next. Mikä sitten meni vikaan? What went wrong? Tähän on tietysti vaikka kuinka paljon vastauksia. There are many answers to this question. Mutta minun mielestäni perussyy on se, että Jumala antoi luodulleen henkeään. I think in my mind the fundamental reason is that God gave his spirit to those he created. Tähän liittyy vapaa tahto. And with this free will is part of this. Robotit eivät esitä vastalauseita. Robots are not objecting to anything. Ja vapaatulijat voivat nousta kapinaa. Only those with free will can rebel. Ja jotkut sanoo, että Jumala otti turhan suuren riskin luodessa vapaan tahdon. Some say that God took a risk that is too big when he was creating free will. Mutta Jumala tietysti näkee ennakolta, että näin tulisi tapahtumaan. But of course God would see ahead of time that this would happen. Siis Aatam ja Eeva ryhtyvät kurottautumaan itsensä ulkopuolelle. Adam and Eve, they wanted to reach out outside themselves. Jumala oli luonut heidät juuri sellaisiksi kuin heidän pitikin olla. God had created them just the way they were meant to be. Mutta sehän ei riittänyt. But that was not enough for them. Saatan toimi vain yllykkeinä. Satan was just some sort of impetus. Mutta se vain avasi ihmisille mahdollisuuden tulla Jumalan kaltaiseksi. It just opened the opportunity for humans to become like God. Ja seuraukset oli sitten musertavia. And the consequences were disastrous. Rakkaus muuttui. Love broke. Ja tilalle tuli pelko, ahdistus, viha ja kaikki muut asiat, jotka ovat Jumalan tahtoa vastaan. Instead of love came fear, hatred and all other things that were against the will of God. Yhdellä sanalla synti. In one word, sin. Jumala joutui karkottamaan ihmisen luotaan. God had to throw away human beings from his presence. Koska hänen yhteydessä ei voi olla syntiä. Because there can be no sin in his presence. Suhteet Jumalaan, muihin ihmisiin ja luomakuntaan vääristyy. Relationship to other people, God and the created world got distorted. Ja tämä ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luku näyttää vain, että mitkä oli seuraukset. The Genesis 3 only shows us what were the consequences of this. Siis ihminen luopui Jumalan tahdosta. The human beings abandoned the will of God. Huutakaan Jumala ei sitten kironnut muuta kuin käärmeen ja maaperän.
But God did not curse anything other than just he didn't curse humans, he cursed the serpent and the ground. Ja hän ilmoitti vain, että mitkä seuraukset tästä synnistä on. He was only declaring what the consequences of the sins were. Ja ne ovat seuranneet koko ihmiskuntaa siitä lähtien. And those have followed us ever since. Oliko siis Jumala epäonnistunut? Did the God fail? Jotkut ovat spekuloineet sillä, että kyseessä olisi ollut jonkinlainen vedonlyönti Jumalan ja saatanan välillä. Some have speculated that maybe there was some sort of a bet going on with between Satan and God. Saatanahan nousi kapinaa Jumalaa vastaan. Satan was rebelling against God. Ja kyse olisi siitä, että voiko olla aitoa vapaata rakkaussuhdetta Jumalan ja luotujen välillä ilman pakkoa. So the question was whether it was possible to have genuine relationship of love between the created and God without force. No, joka tapauksessa Jumala esitti ensimmäisille ihmisille heti lankemuksen jälkeen ilmoituksen siitä, että hän tulee palauttamaan ihmiset takaisin yhteyteensä. Right after the fall, God is also telling that he's going to do something to make the return possible for people into his presence. Eli naisen siemen tulee murskaamaan saatanan aloittaman kapinan. The seed of woman is going to destroy the, get rid of the rebellion that Satan had started. Ja lunastamaan ne, jotka ovat hänet ottavat vastaan. And redeem those who receive him. Sitten tulee tämä lunastus. Then comes the redemption. Mä käytän avukseni teologian tohtori ja dogmatiikan professori Miikka Ruokasen tiivistelmää Jumalan ja ihmisen välisistä suhteista. I'm using the summary, I'm making use of the summary of Doctor of Theology and Professor of Dogmatics Miikka Ruokanen on what he says. Tiivistelmää Jumalan ja ihmisen välisistä suhteista. Says about the relationship between God and humans. Kuinka kolmiyhteinen Jumala on luonut, lunastanut ja takaisin liittänyt ihmisen itseen. How the Trinitarian God has created, redeemed and again connected humans with himself. Sitten luen tästä ihan suoraan tänne ja Anne voi sitten kääntää sen jälkeen. Jumala, kaiken luoja ja ylläpitäjä, on ääretön rakkaus, joka luo ihmisen rakkautensa kumppaniksi. Ihminen rikkoo tämän rakkauden yhteyden lakkaamalla rakastamasta luojaansa yli kaiken ja haluamalla tulla omaksi Jumalakseen. Luojan rakkaus on niin suuri, että hän haluaa voittaa hänet hylänneen ihmisen takaisin. Hän antaa ainoan poikansa tulla ihmiseksi, yhdeksi meistä. Jeesus ottaa päälleen kaikkien meidän syyllisyytemme velkamme. Ylösnousemuksen aamu on luojan allekirjoitus. Velka on maksettu, sovitus on hyväksytty, voitto pahasta ja kuolemasta on saavutettu. Jumalan kaikkialla läsnä oleva ja vaikuttava pyhähenki lahjoittaa Kristuksen ansion hedelmät ihmisille. Pyhä henki käännyttää Jumalaa pakoilevan syntisen, ja pyhässä hengessään vapahtaja Kristus tulee persoonallisena vanhurskautena taloksi ihmiseen. Näin ihminen palautetaan takaisin Jumalan lapsen asemaan läheiseksi ystäväksi ja rakastetuksi. Pyhä henki synnyttää ihmisessä uskon ja rakkauden elämänsä lahjoittajaa kohtaan. Okay. Translation is self-made, so don't blame the professor for all the mistakes. Okay. God, the creator and maintainer of everything, is boundless love who creates human being to be the companion to his love. The human being breaks this oneness of love by no longer loving his creator above anything else and by wanting to become God of himself. The love of the creator is so huge that he wants to win back the human who had abandoned him. He let his only son to become human, one of us. Jesus takes upon himself all our guilt and indebtedness. Morning of resurrection is the signature of the creator. The debt is paid, redemption is accepted, victory over evil and death has been attained. God's omnipresent and Holy Spirit gives the fruit of the merit of Christ to the human beings.
the Holy Spirit turns around the person who is fleeing away from God. In his spirit, the Savior Christ establishes his righteousness in a person. So a person is returned back to the status of the child of God, to being a close friend and loved one. Holy Spirit gives birth to faith and love towards the giver of life. No niin, eli tämä oli siis Miikka Ruokasen tekstiä. So this was the text of Miikka Ruokanen. Ylösnousemuksen jälkeen Jeesus kohtasi ensimmäisenä Magdalan Marian, sanoi hänelle, mene veljeni ja lisäsi siskojeni luo. After resurrection, Jesus met first Mary of Magdala and said to her, go to my brethren and sisters. Jo tätä ennen Jeesus oli puhutellut opetuslapsiaan ystävikseen. Already before this, Jesus had called his disciples friends. Mutta nyt suoritettuaan lunastustyönsä, hän puhuttelee heitä suoraan veljikseen, eli kohottaa heidät omalle tasolle. But now, after completing his redemption, he calls them directly his brothers and so elevates them to his level in a way. Tätä ihmisellä ei ollut mahdollista palautua siihen asemaan, joka ihmisellä oli paratiisissa ennen syntilankemusta. Before that, it was not possible for humans to return back to the situation of the paradise. Mutta nyt Jeesus oli maksanut sen syntivelan, minkä Adam ja Eva olivat ottaneet päälleen. But now Jesus had paid the debt of sin that Adam and Eve had drawn on themselves. Jeesus sovitti sen kapinan, jolla ensimmäiset ihmiset olivat julistautuneet jumaliksi. Jesus redeemed or reconciled this rebellion by which the first humans declared themselves as gods. He syrjäyttäneet sillä tavalla ainoan Jumalan. And they had removed the only God from the equation. Nyt Jeesus leiputti Jumalan syntiä kohtaan osoittamaan vihan omalla kuolemallaan. Now Jesus by his own death calmed down the anger of God towards sin by his own death. Jumala hyväksyi tämän kaiken nostamalla Jeesuksen uudelleen eloon. God accepted this all by showed his acceptance in a way by giving life back to Jesus. Ja antoi Jeesukselle sen aseman, joka hänellä Jumalan poikana oli ollut iankaikkisuudessa. And giving him again the position that he had had in the eternity as the Son of God. Näin siis Jeesus palautti ihmisille sen lapsen oikeuden, mikä menetettiin. So this is the way God was returning human beings the right of that child that we had lost. Kaikki ovat Jumalan luotuna hänen lapsiaan. All people as God's created people are his children. Mutta syntilankemuksen aiheuttaman kapinan seurauksena ihmisestä tuli synnin, saatanan ja kuoleman orja. But because of the rebellion that took place in the fall, men became slaves of sin, Satan and death. Mutta jo ennen kuolemaansa Jeesus ennakoi muutosta sanoessaan. Already before his death, Jesus was foreseeing the change when he said Markuksen kolmannessa luvussa. In Mark chapter 3. Joka tekee Jumalan tahdon on veljeni ja sisäreni ja äitini. Whoever is doing the will of God is my brother, my sister and my mother. Ja sitten ylösnousuksen jälkeen hän sanoi Johanneksen 20. luvussa. And after the resurrection he said in John chapter 20. Minun isäni ja teidän isänne. Minun Jumalani ja teidän Jumalanne. My father and your father, my God and your God. Nyt Jeesus kutsui omiaan veljikseen ja siskoikseen. Now Jesus was calling his own brothers and sisters. Mikään ei enää voinut erottaa heitä Jeesuksesta. Nothing could separate them from Jesus any longer. Siis samalla tavalla kuin Jumala oli vanhassa testamentissa kutsunut Israelia vaimokseen. The same way that God had in the Old Testament called Israel his bride. Ja odotti heiltä uskollisuutta liitolle. And expected them to be faithful to the covenant. Sama Jeesus ottaa omansa morsiameksi. The same Jesus is taking his own as his bride. Tämä uusi liitto tarkoittaa sitä,
ja menetetty paratiisi on saatu takaisin. This new covenant means that the lost paradise is regained. Ja syntilankemuksen seuraukset on kumottu. And the consequences of the fall are cancelled. Se tarkoittaa myös sitä, että synnin aiheuttamat suhteiden rikkoutumiset on myös kumottu. This means that also those broken relationships are being corrected. Ihmisen suhde Jumalaan, toisiin ihmisiin ja luomakuntaan on palautettu. The relations of humans to God and other people and the whole creation is restored. Jos ja kun olemme Kristuksessa, nämä suhteet tuovat esille Jumalan tarkoittaman rakkauden ja harmonian. If and when we are in Christ, these relations bring about the love and harmony that God had meant. Kaikki oli valmista. Everything was done. Everything was ready. Valitettavasti useimmat ihmiset eivät toimi tämän rakkauden mukaan. Unfortunately, most people are not living according to this love. Olemme edelleen synnin vaikutuspiirissä, myös Jeesuksen omat. We are still in the sphere of sin, also those of Jesus' own. Kuitenkin armo tuo mukanaan uudelleen ja uudelleen paluun Jumalan yhteyteen. Thankfully, grace will over and over again get us back to relationship with God. Kun tunnustamme syntimme ja huudamme avuksi Jeesusta. When we confess our sins and shout to Jesus to help us. Näin rakkauden tulisi vallita seurakunnissa veljien ja siskojen välillä. So love should prevail in the congregation between brothers and sisters. Koska Jeesus on Herramme ja sulosemme, jolta tämä rakkaus tulee. Because Jesus is our Lord and bridegroom who gives us this love. Bridegroom. Bridegroom. What did I say? Anyways. Heidän tulisi työskennellä yhdessä, rinnakkain ja tasavertaisesti täyttämässä Jeesuksen antamaa suurta tehtävää. They should work together side by side in equality, fulfilling the great commission that Jesus has given them. Siitä kaikki. That's all.